mutta nyt pääsee Haka vastahyökkäykseen, Huhtala lähtee vauhtiin, saa pelattua Zidille, jolla on nyt laidassa hieman kaistaa. Pelaa jälleen tuohon maalin eteen, taustalta tulee Hilska ja Hilska tekee ottelun avausmaalin. 15 peliminuutti, toden sanoo Antto Hilska, jolta ehkä viime kesä oli hieman tehottomampi. Näyttää, että Suomen kapissa luistaa, mies painaa FC Hakan 1-0 johtoon. Siinä Samuel Zidiltä loistava keskitys ja Hilska ilmasta suoraan oikeaan alanurkkaan. Forsman on voimaton tuon edessä. Hakan viime kauden harvoja onnistujia kaudessa oli tämä oikea laita Samuel Zidi, Jami Kyöstilä. Nyt tulee Tainion keskitys. Se menee kaikkien yli Husseinille, joka pääsee kokeilemaan ja mies iskee siitä 2-0. 32. peliminuutti. Haka siirtyy 2-0 johtoon. Hussein ensimmäinen maali Hakapaidassa kilpailulliseen otteluun. Kaikki näytti jo menevän ohitse, kunnes Hussein tulee taustalta. Ja varmaakin varmempi viimeistely lähietäisyydeltä. Forsman jätetään jälleen voimattomaksi. Tullut IFK:lta muutamaan otteeseen noista keskityspalloista nukahduksia. Siellä yhteispeli ei tällä hetkellä täysin toimi. Auviselta hyvä puolenvaihto kohti Samuel Zidiä. Zidi lähtee haastamaan Sumusaloa. Pääseekin ohitse, syöttö keskelle ja sieltä tulee 3-0. Maximus Tainio iskee ajassa 44 peliminuuttia. Hakan johdoksi jo 3-0. Ehkä hieman yllättäväkin johto tällä erää Hakalle ja näin suuri lukemaisesti. IFK Mariahamina jäänyt hieman telineisiin tuolla puolustuspäässä. Haka iskenyt hyvällä prosentilla näistä paikoistaan sisään. Maximus Tainiolle tärkeä maali. Viime kesänä noita maaleja ei tullut. Tälle kaudelle tuo on jo, jos nyt oikein muistan, niin toinen maali. Sitä antamaan Maximus Tainio. Tainio keskittää, hyvän näköinen, pallo tulee ja Haka tasoittaa. Eero-Matti Auvinen kulmapotkusta iskee tämän kauden avausmaalinsa. Puoli tuntia takana, vierasjoukkue Hakan ensimmäinen kulmapotku. Se on hyvä pallo, se tulee kaikkien läpi kotijoukkueen pelaajista ja siellä on Eero-Matti Auvinen oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Viime kaudella IFK:ssa yksi maali 15 peliin ja nyt kauden toisessa ottelussa tämän kauden avausmaali. Koko uran kolmas osuma Veikkausliigassa. Joten molemmat joukkueet ovat maalihanat avanneet. Tässä tilanne vielä uudestaan. Maximus Tainion keskitys. Ja sieltä Inter-pelaajien välistä pääsee tosiaan tilanteessa Eero-Matti Auvinen jatkamaan pallon maaliin vasemmalla jalallaan tolpan kautta. Inter 1, Haka 1. Maximus Tainio virittelee. Ja nämä eivät ole IFK:n kannalta kivoja vapareita, kun niitä erikoistilannepuolustamisen ongelmia on ollut. Tainio laittaa pallon liikkeelle. Ja hyvin tulee Lujide Lukasille. Haka johtaa tätä ottelua 1-0. Maalintekijänä Lujide Lukas, joka on ollut melkoinen monsteri tänään puolustuspäässäkin ja käynyt sitten vielä nikkaamassa vieraat johtoon. Loistava pallo Maximus Tainiolta sisään ja Lujide Lukas on kyllä ilmatilassa täysin suvereeni, jos näin vapaasti pääsee juoksemaan. 194-senttinen dominikaanilainen näyttää taas osaamisensa hyökkäyspään erikoistilanteissa. Sieltä hienosti juoksussa Tehe Olavale jää jalkoihin ja Haka johtaa 1-0. Ja IFK:lle taas erikoistilanne maali omi. Auvinen. Mohamed, ja nyt on paljon tilaa keskitystä varten. Mohamed pelaa vielä poikittain. Laine. Laine laukoo. Siinä tulee Kimmoke ja siinä tulee maali. Janne-Pekka Laine ja 2-0 Hakalle.
aika tasan tarkkaan 10 minuutin välein iskee Haka ja Janne-Pekka Laine maalin tekijänä. Ja se on kyllä maali, jonka pitäisi sitten aika lailla varmistaa Hakalle 3 pistettä. Tai sanotaanko nyt näin, että Haka saa tehdä aika paljon asioita väärin, jos niin ei käy. IFK Mariehamn tekee tähän saman rahan vaihdon, jonka se olisi varmasti halunnut tehdä vielä 0-1 tilanteessa. Tässä vielä Laineen laukaus ja se on epäonnisesti alainen liike, jonka jalasta pallo päätyy maaliin. Andrija Bosniak vastaan Oskari Forsman. Ja Haka johtaa 3-0. Se oli varmaa työtä Bosniakilta, joka tekee ensimmäisen maalinsa Suomen kentiltä. Kentillä pää on saatu auki. Ja se maistuu. Kyllähän tämä reissu meni sitten loppuviimein Hakalta niin nappiin kuin voi mennä. 17 veikkausliigamaalia Rangel Kuopion palloseuralle on urallaan tehnyt. Tänään 45. veikkausliigaottelu kuopiolaisten paidassa. Nyt tulee kuitenkin Haka. Jacob Puisiu haastaa boksiin saakka. Virtanen pompottaa ja Henri Malundama on paikalla. Haka siirtyy 1-0 johtoon, kun 41. minuutti on pelikellossa. Siinä käy pikkuisen nyt köpelöt Otso Virtaselle helpon näköiseen palloon. Mies sieltä maalin edustalta säntää, mutta pallo lipsahtaa käsistä vielä peliin. Ja Henri Malundama on paikalla iskemässä ensimmäisen veikkausliigamaalinsa. Anteeksi, toisen veikkausliigamaalinsa. Viime kaudella Mariehamnissa Malundama jo osui. Ja nyt hetki ennen taukoa, 41. minuutti, kun mies osuu tässä ottelussa ensimmäisen kerran. Tästä tuo tilanne lähtee oikealta laidalta. Haka tulee väkisin boksiin. Kippari Jacob Bujun toimesta. Tuossa Otso Virtanen palloon tulee, mutta ei saa pelattua sitä pois tuosta tilanteesta. Henri Usechukwu on siellä. Hämääkö hänen paikalle tulonsa sitten Otso Virtasta jotenkin vai minkä takia kokenut ja yleensä niin kovin luotettava maalivahti tuon pallon missaa. Laine. Laine jatkaa pystyy, Vucenovic pallon perään, Virtanen vastaa, mutta ei jäädy tähän ensimmäisenä ja Vucenovic pistää pallon verkkoon. Pistääpä hyvinkin ja Virtanen kun satuttaa itseään vielä tilanteessa. Otso Virtanen lukee tilanteen aivan päin honkia ja Aleksander Vucenovic pääsee tekemään ensimmäisen veikkausliigamaalinsa vain 4 kentällä ollut minuutin jälkeen. Haka siirtyy 2-1 johtoon vähän samalla tavalla kuin viime kauden viimeisessä kohtaamisessa näiden joukkueiden välillä. Silloinkaan kukaan ei odottanut Hakalta maalia ja Haka sen vain teki. Ja nyt on Otso Virtanen sitten kipeän näköisenä kentän pinnassa. Hyvä laukaus ja pallo on maalissa. Se tuli kuin tyhjästä juuri kun pääsin kehumaan Ismail Arteita. Tämä etskee otteluun kavennusmaalin. FC Haka 1, Helsingin jalkapalloklubi HJK 2. On nähty 2 todella tehokasta kentälle tuloa. Ensin HJK Luis Enrique ja nyt Hakan Ismail Jartei. Katsotaan vielä aivan siitä etu. Alakulmasta. Hugo Keto on kyllä mukana, mutta ei saa kättää väliin. Ja näin peli. Tilanne muuttuu jälleen. Ei ole suuren suuri tuo rako. Yleisö taputtaa kyllä rytmikkäästi ja nyt on sitten se paikka, josta Haka voisi vaikka tämän ottelun avausmaalinsa tehdä. Ja siitä se tuleekin! Sinne se menee! Ei voi Reku Eero puoleen mitään. Se on Ismail Jarteen, joka vie Hakan 1-0 johtoon. Hieno vapaa potku, niin kuin oli sanomassa, että nyt se paikka on tehdessä ja se myöskin sieltä tulee. Ismail Jartei maalin tekijänä ja 1-0 ovat lukemat taululla. Jartei tekee toisen maalinsa tällä kaudella Valkeakosken Hakalle. Tästä se lähtee, ei osu Regu Eero palloon, vaikka se tulee kohtalaisen lähelle jopa Regu Eeroa. Mutta siitä huolimatta veto on niin hyvä, että siihen ei yksinkertaisesti Regu Eero ehdi. Ja näin lukemat ovat taululla. Bosniak tulee kovaa vääntämään ja saa vielä pallon taisteltua takaisin Hakalle. Jartei. Jartei vastaa Aalto. Jartei. Okei, vasenta jalkaa vapaaksi. Sitten keskitys
Ja sitten taustalta Malundaman veto ja pallo painuu maaliin. Haka johtaa 0-1. Henri Malundama laukoo pallon verkkoon ja oliko siinä joku kimmoke sen verran siinä Timmeri. Maalillaan jähmettyi 40. peliminuutti ja näin Haka siirtyy 0-1 vierasjohtoon. Tässä nähdään uudestaan Jartein nousu vasemmalta. Keskitys hiukan siitä kimpoilee, tulee taustalle Malundamalle ja oliko se Rui Modesto, Rui Modeston jalasta. Pallo painuu etukulmasta sisään ja kylmä suihku tästä tilanteesta. Siinä tultiin jopa 3-3 vastaan, mutta nyt sitten on toisella puolella tilaa Bosniak syöttää vielä sivuun, Saarinen laukoo ja laukoo pallon maaliin! Ei ole Saarinen paitsiossa, vaikka kovasti sitä homman pelaajat näyttävät. Zet Saarinen iskee ottelun avaus maalin ja näin FC Haka 1-0 johtoon. Ensin oli Hongalla mahdollisuus iskeä vastaan, Honka ei sitä paikkaa käytä. Ja sitten löytyykin toisesta päästä yhtäkkiä tilaa ja sen puolestaan kotijoukkue käyttää. Tässä nähdään uudestaan Bosniak. Varmasti kaikki odottivat, että kroatialainen lähtee siitä ja laukovaa, mutta pelaa vielä Zet Saariselle. Ja Saarinen viimeistelee siitä tyylikkäästi. Pallo ohi Timmerin aivan sinne takakulmaan, paitsi on rajamailta. Inter laskenut kaikki miehensä omaan boksiin, Laineen pallo ilmassa, tulee hyvin sinne laitaan keskelle ja sieltä Haka iskee. Niklas Friberg iskee Hakalle helpottavan maalin kulmapotkusta. Interin pelaajat keskittyvät De Lucasiin tuossa tilanteessa ja Niklas Friberillä helppo työ iskeä siitä 1-0. Haka kuivakausi loppuu. Ja se kuiva kausi kestää yhteensä 495 minuuttia. Tässä maali vielä uudestaan. Lainen kulma tulee tarkasti sen pilkun kohdalle. Friberg pääsee täysin vapaasti nikkaamaan pallon oikeaan nurkkaan. Moisander on voimaton tilanteessa. Sinä hieman hämäläinen lukee tilanteen huonosti. Viitikko puolestaan sitten omalla kenttäalueella. Kenttä Pärsä nyt tulee pahaa tilanne Lahtaista maalille! Ja tuon harhan käyttää Haka hyväkseen! Ja Vuzenovic pääsee tuohon varpalloon ja tuikkaa sen lahtelaismaaliin. Nyt tulee melkoinen harha lahtelaiseen puolustukselle. Reguerin ohitse tuo pallo menee ja Vuzenovic haistaa tuon pallon. Ja aivan ilmainen osuma siitä vierailijoille. Haka johtaa 0-1. Vuzenovic kauden toinen osuma hänelle. Ja siinä tapahtuu tuo lahtelaispuolustuksen melkoinen harha harmittomassa tilanteessa. Viitikko pistää pallon Regueroa kohdineen ja se on huolimaton syöttö. Syöttö menee ohi Regueron ja sen jälkeen on lahtelaiskasari tilanteessa myöhässä. Tässä näette, Reguero on tullut kauas maaliltaan ja Viitikko, hänellä oli aikaa tehdä. Tässä näin huolimaton pikkuinen kääntö vain sinne kohden Regueroa. Katse on pallossa. Pysyy tilanteessa kylmänä, pikemminkin saattaa omilla tempauksillaan hillostaa lahtelaisten laulukuoron tässä illan aikana. Ja nyt pyrkii tunteita nostamaan, sieltä Haka ja iskee komean maalin, Vuzenovic sieltä nousee laitaa pitkin ja siellä on pallo jälleen maalissa. Illan toinen, kauden kolmas. Ja sitten lankataan kenkää kiintäväksi. Vuzenovic nopea Hakan hyökkäys. Ja lahtelaispuolustus tässä näin jälleen. Busue nopea kääntö, Vuzenovic kidi ja saman tien pelataan Purmeen kautta tässä näin Vuzenovic ja siitä suora veto. Ja nyt ei ole kyllä Reguero, siinä pikkuinen poppupallo Busuen kautta, tässä vielä uudelleen Vuzenovic. Ja sitten kidin kautta pallo Purmeelle, Purme pistää saman tien siihen viereen ja Vuzenovic ja tarkka kuti ohi Reguerona. Etutolppaa nuolen lahtelaisten pussin perälle. Haka johtaa 0-2 ja on vahvasti kyllä nyt pisteessä kiinni. Ojala pistää taaksepäin. Tainio, Malundama. Malundama keskityspallo tulee sinne maalille, mutta ei pääse siitä Haka puskemaan palloa tuutelemaan. Tilannetta tulee uudelleen ja siellä se sitten loppujen lopuksi on.
Pallo on maalissa ja maalin tekijänä on numero 8 Aleksander Kuzenovic. Vielä on Hakalla toivoa, lukemat 9-2. 77. pelit minuutti. Aleksander Kuzenovic, maalin tekijä. Ja vielä tästä tullaan melkoinen taittelu tämän toisen puolen aikana. Kuzenovic maalin tekijänä. Siinä vielä tuo puskupallo sisään. Kuzenovicin neljäs maali tällä kaudella. Pallo ajautui aivan sinne päätyrajalle. Ja oliko se nyt sitten Jami Kyöstilä vai kuka sen syötön sieltä sitten loppujen lopuksi antoi. Mutta joka tapauksessa kyllä se Kyöstilä on. Hetemai Håkansille, joka jää siellä kahden hakapelaan puristuksiin. Kuzenovic ei pääse Valensiasta ohi. Pallo kimpuaa Järtteylle. Järtte on vastaan Boksal. Järtte on etelämpi ja pelaa tämän jälkeen toiseen laitaan Kuzenovicille. Hieman tulee liian korkeana syöttö. Kuzenovic tiputtaa pallon. Tainiolle, joka kenkäisee kerrasta. Takatolpalla on Järtte ja Järtte iskee pelin 1-0. Juuri kun pääsin sanomasta, että hyökkäyspään pelaajat eivät ole maalilla täällä juhlineet, niin Ismail Järtte näyttää, että hän juhlii tänään. Haka menee 1-0 johtoon. Tässä maali vielä uudestaan. Järtteen puolen vaihto. Kuzenovic joutuu rauhoittamaan, pelaa sitten Tainiolle. Tainiolta millin tarkka keskitys takatolpalle. Ja Järttey ei ole kentän pisimpiä miehiä. Saa kuitenkin voimaa puskun taakse riittävästi ja pallo ohittaa Jesse Östin. Näin. Haka pesee hieman kasvojaan tällä tehtaan kentällä. SJK:n päät ovat hieman painoksissa. Aikaa totta kai on tasoitukselle reilusti. Auvisella nyt hieman tilaa nostaa. Pelaa sen pallon laitaan. Siellä on Malun daama vastaan Murillo. Tiputus Järttöylle. Järttöy nopea keskitys. Sleijailee hakapelaajan ylitse. Valencia katkaisee. Laine. Järttöy. Pelaa laitaa Malun daamalle. Malun daama keskittää taka-alue. Siellä on Setsaarinen ja Setsaarinen iskee 2-0. Mitä täällä tehtaan kentällä tällä erää tapahtuu? Haka on herännyt henkiin ensimmäistä kertaa muutamaan vuoteen tehtaan kentän loistossa. Kotiyleisö tuulettaa villisti, kuten tuulettavat myös pelaajat. Tällä hetkellä vierasjoukkue SJK on hieman sekaisin pelissä. Varmasti jonkun verran takaraivossa kolkuttaa tuo kotiottelun 4-0 voitto tätä samaista joukkuetta vastaan. Ja nyt ollaan jo 2-0 taka-ajossa. Järttöltä ihana millimetrin tarkka keskitys tuonne taka-alueelle ja Setsaarinen naulaa liigauransa toisen maalin. Heittää pystyy Ojalalle. Boksal on hoitaa tuo Ojala, kuitenkin pääsee palloon, laittaa Lugo Rogersonille, joka etenee 16, pelaa siellä keskelle, Tainio iskee 3-0! Haka iskee 3-0! Kyllä nyt voidaan jo pikkuhiljaa sanoa, että Hakan kotikirous päättyy taas pienen tauon jälkeen. Siinä SJK:n puolustukselle tapahtuu iso nukahdus. Ja Maximus Tainio iskee liigauransa avausmaalin todella tärkeään paikkaan. Tässä vielä tuo Ojala pelaa Rogersonille pystyyn ja Rogerson loistava syöttö keskelle tulevalle Tainiolle ja Tainio täräyttää sydämensä kyllyydestä tyhjänä ammottamaan verkkoon ja tilanne 3-0. Samalla SJK vaihtoi kentältä pois Daniel Håkans ja kentälle Joonas Lepistö taisi olla. Pitkä avaus sinne säntää Vainionpää. Rogerson hieman kärkkyy takana, ei lähde palloon. Öst. Ojala jatkaa prässiä. Nyt tulee Östiltä karmaiseva syöttö. Bushue, pääseekö paikkaan? Pääsee! Jacob Bushue! Liigauran ensimmäinen maali myös hänelle. Siirtää Hakan jo 4-0 johtoon. Haka maksaa kalavelat. Potut pottuina. Tilanne nyt 4-0 täällä Valkeakoskella. Samat lukemat. Mutta eri päin oli sitten Seinäjoella. Aikamoinen kasvojen pesu kotijoukkueelta. Siinä tulee Jesse Östille karmaiseva hukkasyöttö. Bushue rientää palloja juuri ehtii sivaltamaan ulkosyrjällä etunurkkaan. Ja Jesse Öst yllätetty neljännen kerran jo tänään.
Jos ei aikaisemmin, niin viimeistään nyt voidaan sanoa, että Haka tulee ottamaan 3 pistettä kotiottelussa. Vusanovic siinä, mutta aika samantyyppinen ratkaisu oli siinäkin. Maalia ei tullut. Tästä kuitenkin kulma nyt sitten vierasjoukkueelle. Se tulee sinne maalille ja lopulta siitä tehdään myös maalia. Sen tekee Luis de Lucas otteluun lukemiin. 0-1 vierasjoukkue. Haka siirtyy johtoon loistavana kulman jälkeen. Se tulee siihen etualueelle, josta se jatketaan sitten eteenpäin. Ja Luis de Lucas on viimeinen mies, joka siinä näköjään tunnustaa rakkauttaan TV-kameroille. Iskee tosiaan ottelun lukemiksi 0-1. Katsotaanpa. Ja se on tosiaan toinen maali Luis de Lucalle tälle kaudelle. Tästä lähtee tämä kulma. Se tulee tuohon etualle. Se on itse asiassa asennut omat pelaajat, jotka sen sitten niin sanotusti jatkavat taka-alueelle. Harmittava tilanne ase Oulun kannalta. Tainio, Saarinen, sitten Laineen nosto sinne boksiin. Rochesson nousee taustalta ja Haka johtaa! Haka johtaa 1-0 Logan Rochesson maalin tekijänä. Ja tehtaan kenttä räjähtää. Komea puskuosuma. Uusi seelantilaisen laituri Logan Rochessonilta. Tässä nähdään uudestaan Jartei keskustaan. Hyvin pyörii Hakan peli, keskityspaikka. Pelataan sinne Janne-Pekka Laineelle. Rochesson näyttää, että tänne vaan keskitystä. Ja nyt jää Makari Hinglaver kakkoseksi, kun Rochesson tulee taustalta voimalla. Ja puskee pallon komeasti ohi Markus Uusitalon. Ja näin kotijoukkue 1-0 johtoon. Mikä olisi mennyt riman kautta yli sitten seuraava kulma. Ja sitten on pallo maalissa ja Haka johtaa 2-0. Haka johtaa 2-0. Donald Hatzka on maalin tekijänä. Pallo pomppii sieltä takakulmalta sisään. Ja Haka on ottamassa tärkeää voittoa runkosarjan päätöskamppailusta Helsingin IFK:ta vastaan. Tehtaan kenttä räjähtää. Tässä nähdään uudestaan Tainion kulma. Hatzka pääsee puskemaan siitä etutolpalta. Ja tolpan kautta pallo painuu verkkoon. Komea puskumaali jälleen kerran. Haka iskee erikoistilanteesta. Aivan kuten Oulussa. Anteeksi, toinen avauskokoonpanon paikka tämän päivässä pelissä. Ja heti pääsee syöttöpisteellä, kun nyt tullaan ja Jarteita haetaan. Jarteit täydessä vauhdissa pääsee nousemaan ja ytenee ja pistää maaliin. Näin Haka tasoittaa tämän pelin, kun 34. peliminuutti lähtee käyntiin. Maalin tekijänä Ismail Jartei. Lähellä kyllä ollaan, paitsi on rajoilla aivan, mutta lippu ei nouse pystyyn, joten tuo maali hyväksytään ja näin lukemat muuttuvat taululla 1-1. Hyvä pystysyöttö, hyvä juoksu ehdottomasti Jarteilta tuolla laitaa myöten ja siitä pallo sisään ja näin lukemat taululla ovat 1-1. Tässä vielä tuo tilanne tulee uudelleen, siitä tuo pystysyöttö. Aivan Maakinen loistava syöttöhän se tietysti on ja sieltä se menee, taisi mennä tuolta oikealta jalan yli ja sille maalille ei tästä vaiheessa sitten tienen voi yhtään mitään ja se on Ismail Jartein 4. maali tällä kaudella. Jatko sopimusta vielä. Näin Maksimus Taini on siellä pallon takana, matalana tulee ja se menee aina verkkoihin saakka. Menikö sitten suoraan, menikö kimmokkeen kautta? Sillä ei Hakan puolelta ole yhtään mitään merkitystä. Nimittäin vain sillä on merkitystä, että Haka siirtyy 1-0 johtoon. Ja se tulee sivu vapaapotkusta. Yllättävästi Tainio lähetti tämän pallon matalana, mutta todella kovaa. Tässä se uudelleen nähdään. Ei, kyllä se suoraan menee. Kyllä se suoraan menee. Ja kyllä tämä nyt näyttää siltä, että Timmeri voi ottaa. Voi ottaa kyllä maalillaan syy tästä itselleen.
Delukase liikkuu todella aktiivisesti nyt sinne takatolpalle päin. Nyt sitten paluu pallosta pystyy. Anska iskemään, Hakan jo 2-0 johtoon siinä, missä Hongan pelaajat kovasti protestoivat ja vaativat ilmeisesti vapaa potkua, mutta sitä ei. Sitä ei ikinä kuulu. Haka 2-0 johtoon. Ja maalin tekijänä Donaldo Atska. Toinen maali hänelle Haka-paidassa. Ja kyllä näistä tuuletuksistakin näkee, miten ne. Ja vielä käy halaamassa sitten siellä Teemu Tainiota ja muuta valmennuksen tiimiä. Niin hyvältä tämä maali hänelle tuntuu. Tässä se uudelleen tulee. Ilmeisesti sitä protestoitiin, että olisi Tim Murrayä jotenkin häiritty. Kyllähän siinä toki Vucenović on Murrayn edessä, mutta jos ei varsinaisesta ei siinä ole, kyllä näyttäisi olevan mitään väärää. Murray itsensä töni Vucenovićin siinä pois. Lindfors, hänen purkunsa on kuitenkin todella heikko ja sitten uutta keskitystä maalille. Ja tässä on Hakan paikka ja pallo maaliin. Maalitekijänä Aleksander Vucenović, sieltä maalin edestä pääsee Haka hyökkääjä pukkaamaan. KTP:n heikko purku. Lindfors ei saa purettua palloa. Purku jää matalaksi ja sitten oliko Janne-Pekka Laine, joka lähetti sen keskityksen maalille. Ja Aleksander Vucenović puskee täysin vapaana siitä vitosen viivalta pallon ohi Pyry Piiraisen ja näin Haka johtoon 1-0. Tässä nähdään tuo keskitys ja ihan vapaana siellä parista metristä käytännössä pääsee Vucenović laittamaan pallon verkkoon ja näin Haka 1-0 johtoon. Aavola hiljainen syöttö, siihen ei Lindfors ehdi ja tässä on jälleen Hakalla mahdollisuus iskeä. Rodgers on vastaan Paavola, tämä on nähty monta kertaa ennenkin. Sitten keskustassa Ojala laukoo ja loistava laukaus. Salamo Ojala ja lukemat 0-2. Jälleen toimii Hakan vastahyökkäys, KTP:ltä pallon menetys. Hiljainen syöttö, jota ei Lindfors saa haltuunsa. Sen jälkeen Rodgerson laidalta vauhtiin. Rodgerson tarjoilee keskustaan ja Salomo Ojala pääsee virittämään. Ja nätillä laukauksella pistää pallon ohi Pyry Piiraisen. Tässä nähdään uudestaan tuo KTP:n pallon menetys. Rodgerson pysäyttää. Ei lähde tällä kertaa haastamaan Paavolaa, vaan syöttää keskustaan, jossa Ojala on vapaana. Ojala ehtii siinä vielä ottaa pikkupyörähdykset pallon kanssa ja sen jälkeen tulinen laukaus takakulmaan. Haka 0-2 johtoon. Finnes tilanteessa rikkoo. Siellä oli ensin Vucenović ottamassa palloa, mutta hienosti tämä annetaan Laaksoselle. Laaksonen laukoo ja pallo maaliin. Pyry Piirainen on hyvin tilanteessa mukana, mutta Oiva Laaksosen laukaus uppoaa kuitenkin verkon perukoille. Ja näin Laaksonen viimeistelee tämän Veikkausliigakauden ja myös uransa ensimmäisen Veikkausliigamaalin toisessa ottelussaan. Näin sitten puhalletaan myöskin peli poikki. Pallo pomppii Rogersonin ulottuville, pudotus alaspäin. Malun Dama, Taini on uusi kierteinen keskitys, Nordqvist pääsee nyrkkeineen tuohon pallo vielä peliin. Chidi laukkoo ja peli on 1-0, Haka johtaa tätä kamppailua juuri hetki sitten tauolta. Vaihdosta kentälle tulee Samuel Chidin maalilla. Haka tarraa Veikkausliigan sijaan numero 8 kiinni. Pelikellossa 67. minuutti täyttyy ja Samuel Chidi osuu. Ei pelaa nelä joukkueet maalitonta tasapeliä vieläkään. Samuel Chidin kauden avaus osuma ja Veikkausliigan uran 4. maali. Se syntyy kauden päätösottelussa. Siellä käy juuri vaihdosta poistunut tai kentältä poistunut vaihtojen myötä Oiva Laaksonen onnittelemassa myös Samuel Chidiä. Chidi pääsee loukkomaan pallon ohi Mark Nordqvistin. Se lähtee tästä Tainian uudesta keskityksestä. Nordqvist nyrkkeilee pallon suoraan Chidin ulottuville ja Chidi pommittaa sen suoraan ilmasta verkkoon. Svensson ryntää vastaan, mutta Chidi saa ohitettua tuosta Nordqvistin tästä. Hyvä kuvakulma tuohon laukaukseen. Etunurkasta sisään. Nordqvist on siinä hyvin mukana, mutta ei ehdi väärin muista. Mutta joka tapauksessa kesken viime kauden Tainion pelioikeudet sitten Hakan haltuun siirtyivät.
Rojason laidassa olisi tilaa Chidillä, sinne pallo tarjotaan, hyvä syöttö pystyy Chidi. Hilska painaa boksiin, sinne pallo tarjotaan ja Hilska puttaa peli 2-0. Kyllä Haka on Veikkausliigan 8. tällä kaudella ja sinne menevät kiittämään kannattajia sekä Antto Hilska että Samuel Chidi ja näin. Haka siirtyy 2-0 johtoon toisen jakson lisäajalla. 90+2 taitaa olla kellossa ja Antto Hilska on maalin tekijänä. Se on Antto Hilskan kauden avausosuma, Veikkausliigauran 12. osuma. Hilska on yksi niistä Hakan pelaajista, joilla sopimus tähän kauteen päättyy. Haka on siis luvannut, että tämän ottelun jälkipeleillä tehtaan kentän paviljongissa kaksi pelaajasopimusta julkaistaan. Onko Antto Hilska sitten toinen heistä, niin se jää nähtäväksi. Rogerson tarjoaa hyvän pystypallon. Samuel Chidi tikkaa sinne saman tien erinomainen syöttöboksin sisälle ja Antto Hilska ei tuosta erehdy. Hienosti tehty maali Hakata. Samuel Chidi tullut tehokkaasti peliin mukaan. Hän pääsi kentälle toisella jaksolla.